Mun nimi on Meeri Koutaniemi ja toimin tässä näyttelyssä Inkeriläiset unohdetut suomalaiset valokuvaajana. Kaikki sai alkunsa mun ystävän Lea Pakkasen halusta tutkia Inkerin suomalaisena omia taustojaan sekä koko Inkerin suomalaisuuden historiaa. Kun Lea kertoo olevansa Inkerin suomalainen, niin mä kysyin, että ketä he ovat. Mä en muista, että mulle olisi mainittu koulussa sanallakaan Inkerin suomalaisia. Mun nimi on Lea Pakkanen ja mä oon Inkerin suomalainen toimittaja. Ja tässä näyttelyssä Inkeriläiset unohdetut suomalaiset mä toimin käsikirjoittajana. 1900-luvun alussa Inkerinmaalla eli nykyisen Pietarin ympäristössä asui noin 140 000 inkeriläistä eli Inkerin suomalaista. 40-luvun loppuun mennessä lähes kaikki heistä oli karkotettu. Valtava määrä ihmisiä myös teloitettiin. Inkerin suomalaisten historiasta on jouduttu vaikenemaan myös inkeriläisissä perheissä, ja näin on ollut myös mun perheessäni. Että mulle oli pitkään epäselvää, että mitä mun perheelle on konkreettisesti tapahtunut. Ja tätä me haluttiin lähteä selvittämään. Mun elämässä inkeriläisyys on ollut pitkään semmoinen mysteeri, myös aika kipeä asia. Että mä oon tiennyt, että mun perheenjäsenille on tehty pahaa sen vuoksi. Mä oon tiennyt, että mä oon muuttanut Suomeen sen vuoksi, kun me ollaan tultu mun perheen kanssa tänne 90-luvun alussa. Mutta samalla mä en oikeastaan tiennyt, että ketä inkeriläiset on ja mistä he on saanut alkunsa ja mitä kaikkea on tapahtunut. Niin se on ollut mun identiteetille ehkä semmoinen niin kuin tuntematon piste. Parhaiten tästä projektista on mulle jäänyt mieleen kaikkien haastateltujen Inkerin suomalaisten latautunut suhde siihen omaan inkeriläisyyteensä, omaan identiteettiinsä. Että oli se sitten 93-vuotias, melkein muistinsa menettänyt vanhus, niin hän muistaa tasan tarkkaan sen oman karkotuksensa, kuinka jouduttiin lähtemään. Olen Santeri Pakkanen. Olen tämän projektin toinen käsikirjoittaja. Mun osalta tämä projekti lähti liikkeelle sillä tavalla, että 4 vuotta sitten oltiin käymässä tyttäreni Lean kanssa tuolla Karjalassa, mun koti, siis synnyinpaikassa. Ja Lea meni sinne about 20 vuoden tauon jälkeen. Oli hämillään. Käveltiin. Kaikki näytti niin paljon pienemmältä kuin silloin vuosikymmeniä sitten. Ja siellä käveltiin sitten joen rantaan. Siellä seisoi edelleenkin minun rakentamani sauna. Ja saunan oveen Lea oli lähtiessään Suomeen kirjoittanut mummolle terveisiä, että hyvästi ja niin poispäin. Nyt kun se näki sen oven taas, niin tippa tuli silmään ja silloin me päätettiin, että tämä on jotenkin niin meihin niin syvälle juurtunut traumaattinen kokemus. Että mitäs mennään tutkimaan, mistä tämä kaikki alkoi. Tämän näyttelyn tarkoitus on tuoda tietoa, antaa tietoa Inkeristä, inkeriläisistä ihan tavallisille kadun tallaille. Onhan Inkerin aiheesta tehty useita akateemisia tutkimuksia ja väitöskirjoja, mutta tuollainen tavallisen ihmisen näkökulma on jäänyt vähän pienemmälle huomiolle. Toivotaan, että 10 vuoden päästä niin ei kukaan koululainen kysy, että kuka on Inkerin suomalainen. Se olisi kyllä hyvä. Nyt ei vaan sitten kysy, että kuka on suomalainen.